oli rauhallinen ja tähtikirkas yö. Juuri sellainen yö, että mitään outoa ja ihmeellistä ei voisi kuvitella tapahtuvan. Jästien nukkuessa sikeästi pimeydestä laskeutui valtava moottoripyörä, jättikokoinen hahmo satulassaan. Hagrid-niminen jättiläinen jätti huopaan peitellyn käärön Likusteritie 4 oven eteen. Huovan alla nukkui pieni vauva. Harry Potter, poika joka elää. Seuraavan 11 vuoden ajan Harry asui Dursleyn perheessä kamalien kasvatusvanhempiensa luona. Kunnes eräänä päivänä hän sai kirjeen, jossa hänet kutsuttiin tylypahkan noitien ja velhojen kouluun. Hagrid vei Harryn viistokujalle, jossa hänelle ostettiin monia erikoisia koulutarvikkeita. Pian sen jälkeen Harry meni tylypahkan pikajunaan laiturilta 9 3/4 ja jätti jästimaailman kauas taakseen. Harry laittoi lajitteluhatun päähänsä ja toivoi, että hänet valittaisiin rohkelikkoon eikä luihuiseen. Vai ei luihuiseen, sanoi hattu Harryn korvaan. Sinusta voi tulla jotain suurta. Sinulla on ainekset päässäsi ja luihuisesta saisit paljon apua matkallasi suuruuteen, eikö? No jos olet varma, ole sitten. Rohkelikko! Tervetuloa tylypahkan noitien ja velhojen kouluun. Minä olen koulun rehtori Albus Dumbledore. Tylypahkassa piilee salaisuuksia joka paikassa, Harry. Joten kannattaa katsella ovien taakse. Kunhan pidät mielessä, että joidenkin asioiden on tarkoituskin pysyä salassa. Mistä tuleekin mieleeni, että kolmannen kerroksen käytävään on pääsy kielletty kaikilta, jotka eivät halua kuolla äärimmäisen tuskallisesti. Taukki! Vallotus! Kummallisuus! Nipistys! 4 kaunista sanaa vai mitä? Vanha kunnon tylypahka. Täältä löytää aina jotain uutta. Tuosta arvesta päätellen olet varmasti Harry Potter. Minä olen Fred Weasley ja tässä on veljeni George. Terve taas, Harry. Meillä on sinulle ehdotus. Tylypahkan seinillä on aika erikoislaatuisia muotokuvia. Ja niiden taakse on kätketty aarteita. Kuka tahansa ei tietenkään voi avata muotokuvia. Siihen tarvitaan tunnussana. Jos tuot meille korvavaikun makuisia rakeita, kerromme sinulle tunnussanan. Me ollaan rohkelikon oleskeluhuoneessa. Sinne pääsee vaaleanpunaisen leidin muotokuvan kautta. Nähdään, Harry! Haluatko tietää muotokuvan tunnussanan, Harry? Kerromme sen, jos tuo... Pidä muuten silmällä sitä luihuisten oppilasta Draco Malfoyta. Hän varastelee rohkelikoilta kaikenlaista. Tunnussana! Menköhön hirmustus!
Jos kuntosi on vähissä, syö suklaasammakko. Siitä saa lisäenergiaa. Irvetä on murtauduttu. Viimeisimmät uutiset. Irvetä-pankkiin tehdyn murron tutkimukset jatkuvat. Murron suorittajiksi epäillään pimeyden velhoja. Irvetan maahisten mukaan murron yhteydessä ei viety mitään. Murtautujien tutkima holvi oli tyhjennetty aiemmin samana päivänä. Kun juot Hetitop-juoman, se parantaa kaikki haavasi. Ihmeellistä vai mitä? Kun juot Hetitop-juoman... Koska viimeksi avasin itseni. Taidan olla vähän ruosteessa, en tiedä pystynkö siihen enää. Mutta jos saat selville oikean tunnussanan, voin toki yrittää. Muista olla varovainen. Täällä pyörii kummallisia otuksia. Muistatko minut? Ron Weasley! Se ilkeä luihuinen Draco Malfoy juoksi tästä ovesta pöllökainalossaan. Se oli varmasti Hedwig. Mennään perään. Tule jo, Harry! Mennään etsimään Hedwig. Kas, itse kuuluisa Harry Potter. Minä olen Draco Malfoy ja sinun on parempi muistaa se. Etsitkö kenties pöllyäsi? Huolimatonta jättää se yksin. Mene kotiin äitisi helmoihin, Potter. Ai anteeksi, eihän sinulla olekaan sellaista. Hän on pahansisuinen kaveri. Parempi kuin hänestä ei välitä. Rohkelikkojen täytyy pitää yhtä. Tule perässä, Harry! Voit kiivetä ylös painamalla eteenpäin.
Mennään! Tule perässä! Jos haluat hypätä, liiku vain reunaa kohti ja paina suuntaohjainta ylös. Katso! Siinä on toinen sulka! Mene sinä hakemaan Hedwig, niin minä vahdin tässä. Nick, minä olen rohkelikon kotikummitus. Eikös olekin korkea huone? Täytyy nousta kattoon asti, jos täältä mielii ulos. Jos haluat katsella ympäriinsä, paina kolmiopainiketta. Paina uudestaan, kun olet katsellut tarpeeksi. Etanoita on karannut taikaolentojen hoidon tunnilta. Ole varovainen, ne ovat myrkyllisiä. Voit heittää sauvastasi kumoituskaatamus loitsun painamalla X-painiketta. Sen pitäisi pysäyttää mokomat otukset. Ja muista varoa etanoiden limavanoja. Nekin ovat myrkyllisiä. Voit pyörittää pelin kuvakulmaa L2 ja R2 painikkeilla. Paina kolmiopainiketta ja katso. Voit tehdä kumoituskaatamusloit. Kokeile, mitä kaikkea. No hei taas! Huomasitko, että ne myrkkyetanat kimmelsivät? Jos joku kimmeltää, siihen voi tehdä kumoituskaatamusloitsun. Tämä tässä on taikakuutio. Voit siirtää sen sivuun kumoituskaatamusloitsulla. Kun haluat liikuttaa taikakuutiota, iske sitä kumoituskaatamusloitsulla! Kumoitus.
Minä olen Neville Longbottom. Seurasin Malfoyta tänne, mutta sitten se juoksi salaovesta pöllön kanssa. Nyt olen ansassa näiden tajuttujen kirjojen keskellä. Hukkasin sauvani, enkä voi käyttää kumoitusta. Osoita sauvallasi lentäviä kirjoja R1-painikkeella ja tee loitsu X-painikkeella. Kumoitus! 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 Vipu on täällä jossakin. Siinä se on! Löysin sen! Tehokas kumoituskaatamusloitsu voisi vapauttaa Hedwigin. Tee se pitämällä X-painiketta pohjassa. Haluan oikeasti pois täältä. Täällä on pelottavaa. Tehokas kumoituskaatamusloitsu voisi... Tee se pitä... Kumoitus. Sait näköjään Hedwigin takaisin. Sillä oli kiire ulos, joten aukaisin oven sille. Saipa Malfoy opetuksen. Hei, minä olen Neville ja kuulun myös rohkelikkoon. Harry auttoi minut pakoon lentävien kirjojen keskeltä. Hauska tavata, Neville. Mennään alas. Menkää te vain edeltä. Taisin hukata Trevorin. Se on minun rupikonnani. Tule jo, Harry! Mennään! Hedwig toi sinulle luudan varren. Näytän, missä lentotunnit pidetään. Tule perässä. Tästä pääsee lentotunnille. Matami huiske on kuulema tosi ankara. Minun pitää vielä odottaa, että saisin oman luudan varren. Meidän typerä pöllö on ikivanha. Sillä kestää vaikka kuinka kauan. Odottelen sinua tässä. Minä olen lentämisen opettaja Matami Huiski. Tiedossa on ylimääräisiä tupapisteitä, jos pärjäät erityisen hyvin seuraavissa tehtävissä. Ohjaa luutaasi suuntapainikkeilla ja liiku eteenpäin painamalla X-painiketta. Lennä jokaisen taikaportin lävitse järjestyksessä. Merkistä liikkeelle! Thank you.
Loistava tekniikka, Harri. 10 tupapistettä täydellisestä suorituksesta. Seuraava koe on vähän vaikeampi, mutta jos onnistut, saat lisää tupapisteitä. Lennä jokaisen esiin ilmestyvän taikaportin lävitse. Muista hidastaa, jos haluat kääntyä nopeammin. Valmiina, Potter! Vihellän lähdön merkiksi. 3, 2, 1. Hyvä, Potter. Se oli mainio suoritus ja annan siitä 10 tupapistettä. Oletko valmis kovempaan haasteeseen? Täydellisestä suorituksesta heruu lisää tupapisteitä. Lennä taikaporttien lävitse, niin kuin aikaisemminkin. Muista keskittyä kunnolla. Vihellyksestä liikkeelle. 3, 2, 1. Oikein hyvä, Potter. 5 tupapistettä rohkelikolle. Nyt oletkin jo oppinut luudan hallinnan alkeet. Voit poistua. Hei, Harri! Oletko jo tavannut Hermionen? Se on tietävinään kaiken. Oikea opettajan lellikki. Enkä ole. Hei, Harri, loitsutunti alkaa ihan kohta. Eikö olekin jännää? Aika ärsyttävä vai mitä? Voi ei! Unohdin loitsukirjani! Tulen sitten perässä! Mene loitsutunnille ennen kuin aika loppuu! Kun kävelet leijuvien kellojen ohi, aika lähtee käyntiin! Huh?
Olet varmasti Harry Potter. Tulit juuri ajoissa loitsutunnille. Tervetuloa, nuoret velhot. Minä olen professori Lipetit, ja tänään opetan teille Seepyrdium lentiusaloitsun. Seuratkaa sauvani liikkeitä ja painakaa niitä merkkipainikkeita, joihin se osoittaa. Kun toistatte jokaisen sarjan 3 kertaa, opitte Seepyrdium lentiusan. No niin, nyt on sinun vuorosi. Muista painaa niitä merkkipainikkeita, joihin sauvani osoittaa. Valmiina. Oi voi. Se oli hyvä. Loistavaa. Täydellistä. Hyvä. Pysykää nyt mukana. Tämä vaikeutuu kaiken aikaa. Se oli hyvä. Loistavaa. Täydellistä. Hienoa. Nyt olette oppineet Seepyrdium lentiusan. Potter, Granger ja Weasley, seuratkaa minua, niin näytän, miten Seepyrdium lentiusa toimii käytännössä. Kuunnelkaa nyt tarkasti. Jos kohteen voi lumota, sen päällä näkyy keltaista kimallusta. Voit lennättää lumottua esinettä. Muuta esineen korkeutta pitämällä X-painiketta pohjassa. Kokeile lennättää tiimalasi alustalleen, jolloin ovi aukeaa. Päästä esineestä irti painamalla 3 painiketta. Kohta me päästään lennättämään esineitä. Muista, että voit muuttaa esineiden korkeutta painamalla X-painiketta. Tosi törkeä tämä Malfoy vei pöllösi. Meidän pitäisi antaa sille opetus tällä loitsulla. Seepyrdium lentiusa. Hyvä. 5 pistettä rohkelikolle. Hei, Harry. Tulisitko tapaamaan mua linnan pihamaille? Linnan pihalle pääsee linnan etuovesta. Tuu juomaan kupponen teetä ja juttelemaan. Mulla on tärkeää kerrottavaa. Ystäväsi Hagrid.